No varmaan hyvä kone. Kun se saa rahaa. Se saa se... Kun mä en osta S. Se maagi sillä kultakotka. Ei kun leijon. Mä oon kotki. Kotki. Niinku ei oo ihan yksi. Eikö ne kulta... Ne on kultakotki ja sitten on hopea leijon. Nyt kultakotki ja hopea leijon. Miksi Suomella on noin tylkeitä johon nimiä? Miksi ei EU-jos toi tullut noin kotka? Joo. Sotka. Markkoja. Kolme sotkan munaa, kiitos. Sellainen munanmuotoinen kolikko. Joka on tota... I drink the beer from the glove, but the body does boot. Ooh yeah, that's not like it. Joo, pidä se sun homovideos. Siitä ei keskustella. Homoeroottinen video. Eikö se oo se, jonka mä linkin sen? Joku semmonen. Siitä ei keskustella. Se on saksalaista teestä se video. Homoeroottista. Oletko sä nähnyt sen Lidlin mainoksen, sen missä kalastaa? On joo. Mitä järkeä tehdä jotain, kun voit miten mä... Ei ne mitään kalastajia, ne on kaikki mekaanikkoja. Mitä? Se Lidlin uusin mainos, missä tota noin ihmeen se on kalastaa aamu kolmelta jossain järvellä, sit sen vaimo tulee. Tulee jo sisään, kello on kolmes vaan. Jos herra Lidl saa nostettua kalaa tästä järvestä, niin saan minäkin. Sitä paitsi eivät ne ole mitään oikeita kalastajia, ne on kaikki mekaanikkoja. Miten? Mä en ymmärrä miksi niinku siitä järvestä, niin niinku... No kun kato, kun kalapakkauksissahan pitää olla merkattu se, missä on kalastettu. Mm. Onko Lidlin kalat jostain järvestä ja Suomesta vai? Sama kuin liha tuotteet, missä pitää olla merkattu se tila. No kauheita tällaista... Niin, se oli se hevosen lihaskandaali, mitä järkeä siinä kertoo. No koska hevosen lihassa on kaikkia tota, niinku hevosien lääkkeitä ja ne voi aiheuttaa pahoja ongelmia. Ja se brittiläisiä, kun britit on tota tommonen vanha niinku... sotilasperinne kansa ja ratsuväki ei syö hevosia, niin sen takia tota... Ja no. brittiläinen ratsuväki oli... Haiva ihminen syö hevosia, haiva kansa... Niin se mua häirittä! No ei muakaan, mutta... Eihän siinä häiritse se, että syöttiin hevoseliha, vaan se, että sitä myytiin naudanlihana. No niin... Mut monet... Merivalta ei syö kalaa. Merivalta ei syö kalaa. Niinku ratsuväki ei syö hevosia, niin merivoimat ei syö kalaa. Mm. Ja ilmavoimat ei syö lokkeja. No ne varmaankin kyllästyy siihen liian nopeasti. No niin, Ai hitto! mä meen juhon oikealle, että Joona menee vaikka vasemmalle ja... Just silleen, en voisi mennä mielenkään todellisesti, että olet Teemu. Miks mun pitää aina olla aina se johtokone tässä? Muodosta mä olen ton. No koska sä oot sotamies. Sun pitää niinku olla scoutti. Minä menen oikealle. Osaston johtaja lentää kärjessä. Okei, siellä on P25. Saatiin toinen. Perään! Ei me saada sitä kiinni. En pääse noin korkealle ennen kuin se menee myös. Kauhean läjä meitä taas täällä. Kattokaa nyt. No toi meni läheltä. No nyt meillä on niinku... En mä tiedä kannattaaks meidän mennä sen perään vielä. Meillä on niinku 5 V109 tässä yhdessä läjässä nyt. Meitä on parikymmentä. Ei mennä sen perään. Okay. Se oli silloin jo ihmisiä kaksi perässä ja tota meitä on... Me tarvitaan muualla kuitenkin. Tulkaa sitten mun perään vaikka. Entä missä sä oot? Ei mennä kenenkään perään. Teidän yläpuolella. Mennään... P39N. Missä? Alhaalla. Oho, mennään sen kippuun. P39N. Aio kovaa. P63 ja toinen. Tuleeko joku muuten aio kovaa perään? Okei. Okay. Hitto! Kamala. I think the mitä vittua on kyllä mua onko? Just sulle ei mitään oikeutta valittaa. Stupid gun. Loja! Miten nopeasti se kääntyy? Tarpeeksi. OP. Mä asuin sitä aika lupsakasta. No ei se näytä mitenkään vaikuttavasti. Kattaa aika eeppistä sille. Shum! Varokaa yhteen törmäyksiä omien koneiden kanssa. No tossa. Niinku, kuinka monta konetta tuota PS nyt on? Kaikki. Tarpeeksi. Koko meidän tiimi on silleen, hahaa, P39 lihaa. Näin niitä ammutaan alas. Joo. Tää ei symboloi sitä, että tota, saksalaisilla oli alivoima. Todellakin. Ja Airacobriahan ei käytetty Euroopassa saksalaisia vasta. Tai niinku länsiliittoutuneiden toimesta. Muten ne ranskalaisethan käytti niitä. Kun ne antoi niinku Ranskan vapaalle ja Ranskan ilmavoimalle niitä. Niitä. Eikö sä muista, sä et kattonut taas Ingress-videota? Oi ei!
Oo, melkein osa tuohon. Ranskan suuin hävittäjälentäjä ja käytti P-39 ja... Sitten se kuoli ilman onnettomuudessa. Enimmäkseen niitä käytettiin, jotkut AUS käytti niitä tuolla Uudessa Gineassa. Tuo menee päin ne. Se oli hauska kyllä se Ranskan paras lentäjä. Tuo siis sodan aikana 7 saksalaista, 5 brittiä ja 5 italialaista kannatta. 5 brittiä? Niin, kun se oli Vikyranskan ilmavoimissa vähän aikaa. Niin. Puolusti Vikyranskan tukikohtia brittien Nagessilta. P40 yläpuolella on se joku premium. Joo, mä tuun perään. Mä en halua Pearl Harbor kohtausta, jossa sakeli nykyisen Batmanin näyttelijä. Put your flying speed is too low, increase throttle to avoid crash. Voi herran jumala. Miten kova? Mitä amatööriteksityksiä täällä oikein on? Miten kova se lensi? 210. P40, helppo kohde meillä. Ei se oo sakkausnopetta vielä lähelläkään. Thunderbolt! Thunderbolt, maitokannu! Maitokannu, se on purakeppejä! Niin, ampu. Se on hullu! Antako sen tuhota meidän hiilivoimaloita? Hiilivoimaloita. Mitä vieläkään? Koitin nopeas, sakelin tie kolmesta. Sitten mun taas loppu tykästä ammu. Au, mä oon Stefan. Älä ammu niillä saajoja. F4 U, toi Corsair. Mä sain tapon! Ja nyt kun mä oon täydellisesti tuon kirjo johonkin perässä, niin ei. Täällä lännessä. Mä en tykiä musta. Osuin. Taka ei, ai hitto! Mikä mun ampu? Se on toi Corsair. Corsair. Euroopassa, mitä hemmettiä? Käytetty. No, se on tukialus hävittäjä. Ah, mä saan ammuttua tuohon. Kyllähän tukialuksi oli Euroopassa. No nää. Mut niitä enimmäksi käytettiin Tyynelämerellä. Okei, mulla on... Kun Euroopassa ne ei ne oikein tarvinnut, kun tota oli aina jonkinnäköistä maata jossain lähettyä, okay. Niin sai Mustangia. Mustangia on niin hillitön kantava. Sen mä olen Tanska. Hauska, mikä ihme, että... Norjalaiset ois saanut pidetty osan Norjasta. Ne oli just puskemassa Saksaa sitten Ruotsiin, niin mut sit Ranskaan, kun hyökättiin siellä ihmepaikoista Alankomaista ja Belgiasta, niin ne ranskalaiset lähti livohkaan. Ahaa. Ne ois just voittanut Saksaa. Mä palaan ilmatukikohtaan. Ilmatukikohta. Otatko lentokenttään? Tää fraasit on niin mahtavia. Ai mitkä? Ilmatukikohta. Airbase! En mä tiedä, kuka ikinä historiassa tableissa on käyttänyt tollaista frasea. Ilmatukikohta. Joku... No mieti nyt, kun suomalaiset ensimmäisen kerran kuulee sanan lentokenttä englanniksi, airbase. Niin lentotukikohta, ilmatukikohta. Mulla ei tappu. Olen lentäjässä. In the making. Mulla on 2 tappua. We have an ace in the making. Mitä sulta kävi? Puu. Minä meni tontti. Puu, pahin vihollisena. Sakelee vihepipet liittoutuneet puiden kanssa. No niin, nyt sekin. Ei, Juha ei. Oi vittu. Juha, jos näetikö säkin puuhun vahingossa? Siitä on puut. Juha. Joo, no. Jos näetikö säkin vahingossa puuhun. Hei Teemu lentää muuten sillä koneella, mikä tuolla teetään. Onks tää oikeesti totta, et... Mennään seuraavaan. Minä, Jopinen... Hei, mä oon vielä ilmas. Minä, Jopinen... Onks sillä vittu väliä? On. Mennään seuraavaan. Minä, Jopinen ja Juho yhdistetään molemmat puuhun, kun jäädetään samaa konetta. Se on auraa tänne. Teemun kone tulee tähän. Mä en ymmärrä. Mä luulin vähän aikaa selviytyneen, niin kun mä niinku hipasin sitä puuta, jos mä niinku ajoin sit ohi, niin sit se jäi jättää. Se on se nettikoodi. Mä niinku... Mä yritin nostaa ylös, mutta ei. Mä olin ekassa persoonassa. Mä nyt Teemu kuoli. Niin et sä nähny alas vai? Mä olin ihan... Oi, ei mulla mitään tekosyitä, nauraaks toi meille? Niinku mitä sä ajattelee? Se kattoo silleen taakseen, niin sit siellä on trakajäjällä tietenkin, koska se on pro-pilotti. Niin se kattoo taakseen, niin siellä näkyy 3 BF-109 ja sitten kaikki ysäyttää samaan metsään sinne läts. Se oli hyvä peli. Oli, joo. Puuttuvat pahin vielä. Miten me selvitetään tää tulee, minusta tulee kanadalainen Lumberjack. Ajattelkaa nyt 3
punkaan tai... Mä niinku, mä en yhittäny ysäyttää siihen, miksi niinku... Siin, käännä sitä ohjaussauvaa, niin se näkyy sieltä välissä. Joo, ai toi joo. Jopinenkin sai toi ähmä. Mm. Siellä se lukee. Suomenkielistä tekstiä. Aika jännä. Aku taas pahentuu sun. Ako! Ako! Critical damage by... Ne jotkaks ne törmäs. Jotku... Sieltä joku ampuu toista. P40 ja BBJ1 törmäs. Törmäs tai ampu tois. Ai katso ihan suomea. Todennäköisesti törmäs. Mulla on mut aika... Mut kun se syttyi palaamaan. No niin, se on aika huono tekstuuri, mut kyllä se näkyy. Mut luulta tää ohjaamo on aika hyvin tekstuurinen. No niin, no. Jalkatila on vähän... Nää mittarit kaikki teräviä. Miksi tätä ikkunaa ei voi avata, kun tässä on tää nuppi? Tää ei oo mikään sakee noobi DCS tai... Tai uusi IL2. Niinpä. Uusi IL2. Ei se nyt ois kovin vaikea laittaa. Miksi sä haluisit avata sen tällä kesken lennon? Muviiksi! No jos sun näkö... Sylkästä ulos. Näytte keskeriä naapurista. Nyt pitää käydä kusella kesken lennon, niin helpompaa. Nousta seisomaan ja vähän kyykistyä. No jätkä pää liikkuu täällä sisällä täällä. Tai jos pitää sylkästä sitä koko chokakolaa pois. Tai jotain. Ei sitä sylkästä pois ja syödään. Mitä jos kaveri tykkää tummasta sukasta? No ei siis laita sen suuhun ylipäätään. Tää ukkeli pää kääntyy täällä sisällä. DCS minä voin painin ja näitä nappeja tuolla ja vähän niin viipui. Vaan silloin jos maksaa, niin saa painella nappeja. Niin. Vaan silloin jos maksaa, niin saa painella nappeja. Tietoikin, se on peli. Kyllä se pitää maksaa. Tässä on kaksi, tosissa ei saanut painella nappeja. Ei saanut. Saaks siinä painella silloin nappeja, jos se nostaa se kai? Joo. Tai siis jokainen konehan myydään erikseen. Niin, mut voiko sen SU25 ostaa silleen, että se voi painella nappeja? Joo, se maksaa vaan 10 sen. Vaan 10! No hei, World of Tanks, jos ne tankit se, maksaa... Mieti, johon paljon World of Tanksin premium tankit maksaa. Mm. No niinpä. Tai tänne päivin lentokone. Mut World of Tanksissa on jotain... 50 vaunua ihan ilmaisen. 50 vaunua? Mut vähemmäks. Pikkasen enemmän. No, pikkasen enemmän. Eikä te onkaan nähnyt simulaatiota tää peli. Niin. Tai kyllä sitten, kun pelaa simulaattorpattaita, niin sitten kyllä huomaa, että tää on yrittää olla simulaatio, mutta onnistuu siinä surkeasti. Miksi tää onnistuu huonosti? Koska tää ei ole kovin hyvä simulaatio. Ootsä lentänyt sitä simulaattoria? Olen. Mä osaan lentää. B2 mitä? En mä nyt B2 mitä sen perään. Wellington! Se on se helpompi. Siinä on vähän huonompi aseistus. B2 mitä tulee meitä päin. Rammin Spear! Siinä on ihan etuaseistusta, se voi tappaa meidät kaikki. No me tuota Wellingtonia pääs. Saaks sitten kiinni? Ei, mä tulen kohtaa. Ei. Ei kun kohtaa. Älä yritä sut huutaa sinne pojalle, tytölle. Ei hitto, tuolla on niitä hävittää, ei mä menen, ne ei oo mitään ne teidän luoksa. Wellingtonin kimppu. Meni 600 ylikulkeessa. Tää on tosi realistista, kun ne lentää tälleen 2 metrin kulkeessa. No ne. No eihän mä tykkään niinku... tästä ehkä silleen niinku, kun tässä lennetään alhaalla eikä niinku korkealla niinku Arkades. No, jos ne olis fiksuja, niin ne vaattais korkeutta noin. Arkades. Ois kiva alkaa jahdata noita. Me pommittaa meidän peisin paskaks. No se... toi... No, onks Jopinen edes... Jopinen paikalla? Juu. Mä oon, et sä oot kiljumassa. Kiljumassa? Hulk smash taistuu. Housut se lyö ehinä magisista. Saikele Jopin, eikö joo, älä naurata mua. Pysy tähtää vaan. Housut se lyö ehinä magisista. Don't make me laugh, I can't aim. Molemmilta se lyö housut jostain syystä. Housut se lyö joo. Ei laita vielä repinä. Todella venyvää materiaalia. Lös maailma. No toisaalta se olisi aika... Jopi se housut on aika vahvaa materiaalia varmaan tähän. Tässä kyllä aika outo se sarjakuva, että sillä olisi jotain Hulkin penis joka kuvassa. Todellakin. The Hulk penis. The Hulk penis. Mitä? Shrek is love. Shrek is life. Shrek is love. Mitä helvet, ei sitä. No mä tulen kohta, että kun mä jaksan. Sit kun mä jaksan. No mulla on tässä... Ton takia mulla ei oo palassa kohdassa porukkaa. Turpa kiinni ja Toipa kiinni.
Voisit vähän miettiä, mitä sä puhut toisille Joo, mä tulen ihan kohta, kun mä... ...mä tehtyä. Mä lopetan ihan tän jälkeen. No noin käy, kun ei kohta toisen ihmisen tasa-arvosta. Sille huudetaan. No nyt se taas lähtee. Me ei osta niille paljon jaffakeksiä, niin on tyytyä. No niin, mä sain. Mä sytytin sen tulee jo kertaalle. Mä sytytin sen tulee. Mä sytytin sen tulee jo kertaalle. Mä sytytin sen enemmän tulee. Kauhean Lutwaffet vaan riitä. Se sanoo tuolla alhaalla, tee pojat sytytti sen tulee. Hei, älä nyt tulla sanoa. Mun tappo. Älkää viekö mun tappoja. Sillä on etuaseistus, muistakaa. Se on vähän niinku taka-aseistuksen puolella. No niin, mutta Juho, se voisi tappaa sitä edestä. Tapaatteko se sen? You guys suck ass. Noni. Kuka sai tapo? Minä. Eli Teemu. Teemu. Onko Teemu saanut 2 tappoa? On. Miten kukaan voi kunnioittaa? Saakeli Teemu on tappoa vai jossakin? Saakeli. Saakeli. Se on kommunisti. No nyt mä käytin mun kaikki ammukset. Mulle mä en oo käyttänyt yhtäkään ammusta, kun mä söin lettuja tossa alussa. Lettuja? No se hyväksytään. Onko sulla lettuja siellä? Mä söin äsken. Kaikki Joanalla. Ettekö te huomannut? No, nyt mä juon vaan Pepsi-dokkia. En. Mitä vittua? Taas Pepsiä saan. Mitä sulle kävi? Miksi Jopinen tappoi itteensä? Taas. Miten voi hyvä lentämättä? Puun halaista ei tule hyviä lentäjiä, kun ei... Ei tule. Mä olen hirveen himoinen. Mä pitää aloita puita! Ei Jaakappi, ei! Tänne lentokoneessa! Aloita puita! Hei, muistatteko te sen Simpson-jaksot, missä on niitä... Ne partiolla, ne on niitä partiolla. Hei, Juho, odota mua, me ollaan mitä nyt... Ihme, mitä ihme niitä... nuoriurhoja vai mitä ne oli? Siis se, mikä Nelson vaan halailee niitä puita. Juho, Venä! Mähän on Venä koko ajan. Me pitää olla yhdessä, kun me ollaan ainut täällä. Sä et Venäassa, sä niin kuulet mua kovempaa. Mulla on 50% tehotetta. Niin, sä vet mua kovempaa. Mulla on 100% ja sä vet mua kovempaa. No, mulla on vähän parempi moottori. Vähän joo. Mä nyt huristelen tälleen... Paljon pitää olla BFs F4-osessa toi nopeus, ettei noi ihme jutut lasketumista menee trepeiden irti. Ei haju. Eiks 400 joissa joku raja et siinä? Ainakin IL:ssä se on 400, et siitä alas. Kyllä se jotain tässäkin se on. Syytä sit sua. No ei repäytynyt. Sit tulee sellas välinää ja... Näin. Se ois jo. Ne yli 400, niin sit ne alkaa irtää. Kää on ne F6 F. Se on Wildcat. Wildcat. Ei niistä tiedä näitä amerikkaista F-yöistä. Sä et oo pelannu IL:llä. Sä et oo pelannu sääkäli... Sääkäli... Hi-Hat Safari 3:sta. No ehkä. Sillä ei oo pikkaa tämmösiä lentokoneen nimiä. Polttoainepula on ikävää. On. Ja miehistä pulloa, kun ei voi tehdä uusia SS-panssaidivisiä. Niinpä. Tai se kun Hermann Göring laskudivisio. Tai maahanlaskudivisio aina tuhoutuu täydellisesti, kun sä oot huono ihminen. Hermann Göring. Mä... Ne jäivät saatojen kanssa. Osuin... Keijan. Mäkin osuin siihen kerran. Soft landing! Jingle taisi olla kyllä ihan vaan niillä... Paskakonekiväärillä. Ei se ollu ku paskakonekiväärillä. Sanoin sun nyt... Onko ne tykkäjä kaks? Ammu OR-likoneilla. Sinne putos. Ne. Vavoo. Oot sä vielä taisi? Se oli sulkeella laskeutuneen. Voisko käydä lataa noi ammukset uudestaan? Mulla on ammuksia vielä paljon, niin me jatkan taistelua. Jatka taistelua. Eiks niinku mitään... Eiks ne ollu mitään hävittäjä, missä ois pystynyt lentäjä lataamaan lennon aikana? Ei. Niinku mitä jälkeä siinä ois? Mä tiiä. Se on aika absurdi. Onhan nyt tietenkään... Jos ne konekiväärit toi aset ois tossa lähempänä tota niinku kuljettajan. No mut niinku mitä jälkeä siinä ois siis eihän se... Nyt, missä sä kuljetat jotain panosveita täällä ohjaus? No, kaiken maailman muutakin turhaa mukana. Hei, ei mene sitä esimerkiksi. Onhan niistä tota takakonekiväärillä oli yleensä joku mag... No niillä oli ammuslaatikoita. Rumpuja jo. Ei rumpuja. Se on aika jänniä nää rakennukset, ne on aika tuhottia. Miten ne ovat tehneet kauniille juhille? Ruurille. Ruurille. Hävittäjille täytyy olla makaa entoa, kyllä jos mä olisin syöttänä muihin. En mä nyt sanois. Et sä sano niinku kokea sitä soden kauhua kauheesti.
No, sä et lue niitä, niitten lentäjien kirjoittamia kirjoja. Enkä lue. Ei se ole kovin rentoa ollut. On propagandaa. Sä kunnioitit tähän kunnon uusnatsa. No, todellakin. Ei se mitään se kovin rentoa ollut. Saksan palkituin lentäjä oli kunnon uusnatsa. Niin olikin. Tai ei se ollut mikään uusnatsa, se oli oikea natsa. No sit se oli vanha. Alkuperäinen natsa. Se oli vanha ja sen jälkeinen natsa. Nyt on nää kaksi elossa. Joka, joo, kaksi. Enkä mä saanut mutta 67 pistettä. Kun mä asuin siihen keilään siihen yhteen jätkään. Tällaista on saksalaisen huonon hävittäjille teema. Tää on hoskelee takapyöjätä aina. No me vähän voitettiin tää Elenoi nyt tee jotain Hirourania. No nyt tulee Jingles video. PPJ! Täällä on vihollisten supervone. Yeah. Säkälin lettuhillo nyt pois käsistä. Letto, sä et sä nyt käs. Lettuja pitää käsin syödä, se on ihan barbaarista. BBJ. Tämä ketu enkinä, mut mulla on kaikki punaisella semmoinen tää toi jälkeen. Mulla on... Miksi tää on joku pommi? Mun moottorilla on mustana, en mä saa sitä kiinni. Sun moottori kuulee. Okei, mun moottori sammuu, onks lähellä lentokenttä? No, musta 6 kilo saa sinne. Nyt. 7. Vitto, syöksy. Kuka huutaa kenellä? Kaikin mulla on joku huutamassa vaikka minulle, aha. Täs pieni yleisö mun takana kattomassa. Helvetti. Sä olisikö niissä tota... Jossain lentotukeuksissa, kun niissä on jotain miehiä. B25. No sinne meni. Jei! Your crash. Mä sain sen yhden tapettaa. Ja nyt mä en ole täysin hyödytä niinku näistä. Crashasit sä sinne. Valtaanko kumipuoksi tän jälkeen simulaattori taas tulla? Okei. Okay. Tuntuu aika koomista, kun me yritetään pysyä ilmassa kaikki. Niin. Ohjaamana kymmenellä vaan. Tai kyllä mä nyt aika paljon käytin ohjaamana kymmenä nytkin. No joo, mä en aika usein kun mä ammun, niin mä käytän ohjaamana kymmenä. Mä en käytä sitä, koska... Mä en käytä sitä sen takia just, että mä en halua törmätä kenenkin. Se on hauska, kun sä voit vaan jäädä tähän koneeseen. Koska se on paljon... Räjähtääkö tässä realistus? Se on paljon ärsyt. Räjähtääkö tää kone realistus, kun sä poistit siitä? Ei. Se on aika koomista silleen, okei, mä taidan lähteä. Jep! Silloin jos saksalainen lentäjä ammuttiin alas vihollisen alueella, niin tota... Se käskujen mukaan sen piti irrottaa toi kello tosta ja ottaa mukaan. Koska sitä ei haluttu jäädä venäläisten käsiin semmosia niinku tarkkuusinstrumentteja. Pienekin. Joo. Nyt piti aina ruuvaa toi kello irti. Miten siinä ohjeistuksessa sanottiin laskeutumista sotahallinnottua vaikka? No ei siinä ollut mitään. Tai niinku sillä... Jos sen koneen pystyt niinku laskeutumaan, niin sitten laskeutumaan, mutta... Niinhän oli kun joku saksalaislentäjä laskeutui hakemaan sotasallista ja tuhoamasta IA-2-sta, niin... Oh. Se IA-2-sen lentäjä, joka piloskeli puskassa pöllisen messeispit. Huh. Sucks to be here. Niin, no, se oli niinku keskellä ei mitään nyt niinku tuhoutuneen IA:n kanssa siellä. Niin. Otti jonkun sotasallis palan siitä. Ja sit se neukkulentäjä onnistui ihmeisesti välttämään omaa ilmatorjuntaa ja... laskeutumaan. Sucks to be here. Sai vähän enemmän kuin kellon siitä sotasalaksi. Mä oon level 18. Minkä level siitä ootte? Mä oon 12. Mä oon 10. Onks se pekäs pitänyt vikamerjani vaan? Noh. Katsotaan. Teemu on elossa, mitä? Mäkin olen perässä. Mäkin olen elossa. Niin mä katsoin sua, kun mä luin sot vika elossa jostain siis. Meitä on vielä jotain... Meitä on 5. Tapas se nyt, Sakri. Teemu. Joo. I'm thrusting you in with this. No niin, 3 tappoa. No sulla on joku kunnon hävittäjä. Meillä on tää siitä ESV-lentäjä. Keskitys-lentäjä. Mulla on juutalaisia, heillä on. Räjähtävä kaula päältä, jos me ei tapeta vihollista, niin me ei tätä. Miks täällä on avannut? Joo. Se vaan pitää pelin hetken aikaa ymmärtää. Mitä helvettiä. Amerikalaisten jokainen kone tuhottiin, Saksa voitti toisen maailmansodan. Ups. Tässä näin kävi. Oliks vihollista ysäytelty toisiinsa suunnilla? Joo. Vai oliks se... Joo, oli se tää. Se PJP. Se hauskin peli oli se, kun tätä mun tiimistä 4 oli alussa silleen, niin kuin, että ne ei pystynyt pelaamaan. Lolo. Yks.
yksi oli AFK ja kaksi ysäytti ja... Ja yksi tota ei tehnyt mitään. Yksi alkoi tehdä tempuja siltä. Soft landing, ground force rescue, winstreak 3, new deagle. Deagle, gold deagle. Gold deagle. The best squad, terror of the sky. Bulletproof. Miks mä sain ton palkkiristin? Mulla on, ne on jo niinku ihan defaultteri tossa koneessa kiinni noimmassa palkkiristin. Mitä järkeä? No chaos se niillä. On niinku parempi. Euroopan hero ykkönen. Jee! Euroopan. Sairaassi streak. Jee, kiitos. Oli hieno.